Miltä tasolla sä nyt pelaisit lätkää, jos sä nyt laittaisit luistimet jalkoon? Riittäisikö vielä jokereiden porukka? Mä oletan ja toivon, että riittää, mutta ei riittänyt. Mä oon käynyt jäällä, kun muuten lapseni valmennan ja Oulun kylän Pipojäillä, mikä on hauskinta niin. Itse asiassa nykypäivänä, kun tulee raitasta ilmaa. Tosi vähän käy jäällä, että tarvitsisi ainoastaan tämmöistä hyväntekeväisyyspeliä. Mä oon jonkun verran hyväntekeväisyyspeleissä käyn ja meillä on tuolla Tahkolla tai itse asiassa Nilsiässä joka vuosi tämmöinen ulkoilmapeli, että siellä on Nilsiä, Youngstar vastaan Tahko, All Star. Ei tässä tule enää mitään. Mieli tekisi pelata, mutta kroppa ja kädet eikä mikään enää tule sen mielen perässä.